Hei ja tervetuloa taas uuden Keiskalenterin luukun pariin. Mä olen tosiaan sairaana täällä, joten pahoittelut, jos ääni on käheä. Minuinkin iski tämä hullu flunssa, mikä on kiertänyt koko Suomen tässä syksynä. No, parempi olla nyt kipeänä kuin jouluna, eikö niin? Hei, 5. päivä joulukuuta käynnissä, ja tänään me availlaan taas lisää laatikoita. Kuten aikaisemmatkin luukut, niin tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Skinvaultin kanssa. Tsekkaa videokuvauksesta oleva linkki, jos haluat käydä ostamassa itselle CS-itemeitä huomattavasti halvemmalla kuin esimerkiksi Steamista. Kuten myös muina päivinä, niin meidän tavoitteena on avata se 10 laatikkoa. Tämän päivän bokseihin meillä on valikoitunut 5 prismaaseen laatikkoon, 3 Revolution Caseä ja 2 hanskalaatikkoa eli Glove Caseä. Ja Prisma 1 boksit maksaa 83 senttiä kappale, noin Revolution Caseit oli 71 senttiä kappale, ne on vähän uudempia, niitä on dropannut vähän enemmän. Ja sitten Glove Caseit, jotka on aika hiton vanha boksi. Täällä ensimmäistä kertaa esiteltiin aikanaan ne hanskat. Kerryttänyt mukavasti hintaa, nimittäin 4,46 € on yhden laatikon hinta. Joten avataan niitä vaan pari. Noita ei mun mielestäni tosiaan kannata avata, koska täällä on muun muassa tämä Revolution Case, josta tulee myös hanskat. Mutta aloitetaan Prisma 1. Tämä on hyvin klassikko boksi. Täällä on paljon hienoja skinejä, mistä mä tykkään. Esimerkiksi tämä M4A4 keisari. Mä unboxasin itse tällaisen ja sellainen multa löytyy myös mun inventorista. Se on erittäin tervetullut ja tää on pelin yhtiä hienompia umppeja mun mielestäni. Tosi retro vibes ja tässäkin oli ilmeisesti ton kuun paikalla jotain overprice hintoja joskus tarjolla. En tiedä onko enää, mutta silloin kun tää skini ensimmäistä kertaa tuli, niin oli jotain semmoista juttua. Ja no, en mä tiedä, onko tässä sit kauheasti muita. Ehkä tää Tech 9, tavallaan aika siisti, semmonen bambu. Ja sit tietysti tää puukyy, eli avikka. Tää on tosi tyylikäs avikka. Se on liilapohja itemi. En tiedä, onko se missä hinnoissaan, mutta olettaisin, että aika edullinen. Ja aika siisti tommosiksi edulliseksi avikaksi. Mutta lähdetään availemaan päivän 10 laatikkoa tässä meidän lähtölaskennassa jouluaattoon asti. Ja päivän ensimmäinen boksi on... No se on sininen, mutta se on StatTrak, MP7 ilkivalta. Kuten sanottu, MP7 ei ole edes loadoutissa mulla käytössä, joten tämä skini on täysin turha minulle. Eilähän me avattiin meidän ensimmäinen pinkki, joten jos merkit pitävät paikkansa, niin tänään pitäisi tosiaan tulla sitten ensimmäinen punainen ja sitten huomenna viimeistään se ensimmäinen mora. Tai hanskat riippuen boksista, mitä avataan. B90 ulkoavaruus. Tää ei ollut nyt sitä punaista, mitä me lähdettiin metsästämään, mutta jos täältä nyt pitäisi valita 5-7 vai M4D, kyllä mä otan toi M4 mieluummin. Mutta oikeasti mä vannoin, jos mä saisin tästä punaisen, niin se olisi varmaan mun tuurillani toi saakelin 5-7. Joten nyt toivotaan, että se... Mun nyt tekisi mieli olla toivomatta sitä punaista tästä laatikosta, koska tää Prisma ei ole mikään ihan mun supersuosikki, niin näitä mä oon myös availlut aika paljon tässä vuosien saatossa, koska näitä bokseja on saanut silleen ihan järkeviin hintoihin. Mutta toistaiseksi ei näytä kovin hyvältä, mutta tuliko sieltä kuule vanha kunnon siika? No siikahan se siellä. Huvittava nimi tällä skinillä, mutta ihan mage on vähän niinku maalattu tommoset suomut tonne. Tämä on viimeinen Prisma 1 tälle päivää. Ja toivotaan sieltä jotain muuta kuin sitä sinistä. Ja kyllä! Let's go! Otan erittäin mielelläni. Nyt kyllä kiinnostaa nähdä, mitä tää maksaa. Tähän on hyvässä kunnossa. AVP puukyy. Field testedi vielä. Ja näyttää tosi cleanilta. Field testediksi tykkään kyllä. Tämä on erittäin tervetullut. Seuraavaksi siirrytään Revolution Caseen, joka on näitä lainausmerkeissä uudempia laatikoita, joita mä oon avannut tosi vähän. Koska mä en viimeisiin vuosiin hirveästi avannut caseja, niin tää on yksi niistä bokseista, mitä en oo hirveästi availlut. Täältä löytyy tää animeskini M4A4 Temu Kau. Moni tykkää tästä. Itse en henkilökohtaisesti tykkää, se on punaisen pojan itemi. Sitten on tää AK pääosuma. Tää näyttää hienolta, kun nämä värit vaihtuu, mutta mulla itselläni hän on tollanen inventorissa. Ja tää on huonossa kunnossa, niin tää näyttää aivan karmivalta. Ja tän hinta on joku 10 € Steamissa ja tää on punaisen pohjan AK, joka on siis oikeasti aika huonosti punaisen pohjan AK ja 10 €. Toivotaan, että me ei saada Revolution Caseista tollasta ainakaan huonossa kunnossa. Täällä on tämmönen erittäin villi umppi ja M4 ehkä, mikä kiinnostaa monia. Tää on oikeasti tosi outo skini. Tää ei näytä yhtään siltä, että tää kuuluisi tähän peliin. Mä oon aina ihmettänyt tätä Emposaurus S, mistä tää on tänne tullut. Tää on tosi erikoinen. Näyttää jotenkin tosi halvalta joku printiltä, mikä voisi olla jossain lelupyssyssä. Tuossa on tommoset niinku Jurassic Park on tullut ja mitä hittoa tässä on tapahtunut tässä piipussa. Mä en tosiaankin tajunnut. Tuossa pitäisi olla reikä, mutta se on niinku maalattu umpeen. Okei, onkohan toi joku designvirhe vai onko se aina ollut tommonen?
Hitto, miten tyhmän näköinen. No, en tiedä. Ehkä siitäkin saa tää rahat. Ja täältä löytyy myös tosi tyylikäs klokki. Umbral Rabbit. Tää on kyllä tosi siisti. Sen pidemmittä puheitta lähdetään avaamaan. Meillä on 3 Revolution Caseä tälle päivää. Ja tästäkin boksista tosiaan voi saada hanskat. Ja oi! Saatiin meille toinen liila tälle päivää, ja se on Banana Cannon. Muistuttaa tosi paljon sitä 5-7, missä on se banaani, mutta sitten tää on niinku silleen viety vähän pidemmälle. Eli tää oikeasti näyttää siltä, että tää on värjätty kokonaan tää pyssy, eikä tähän vaan lättäisi jotain kuvaa. Sitten täällä on tommosia vähän chikittamaisia tarroja, banaanitarroja. Tosi kiva näköinen. Alright, toinen Revolution Case. Oi, se meni se punainen. Oi, ois nyt antanut sen Glockin siitä, mutta se antoi meille P250 Rebuild. Tää on aivan järkyttävää. Mitä hittoa tää on? Todella tylsä P250 skini. Joo, ollaan tehty tommosia 3D-muotoja tuohon kahvaan ja muualle, mut niinku, Jesus. Viimeinen Revolution Case. Anna tulla vaan. Anna tulla vaan. Vilottelit äsken punaista, niin miten sä annat sen punaisen nyt? Ei, annat mulle liilan. Käy! Ja edelleen vähän anime henkistä. Mac 10 sakka, kun en oo ikinä nähnyt tällaistakään skinia kenelläkään käytössä, mutta tavallaan ihan siisti. Todella cleanin näköinen. Eli meillä on niinku 1, 2, 3. 3 liilaa tullut tänään. Ihan hyvä prosentti. Mut pinkkejä kyllä kaivattais lisää. Tää oli tosiaan field testeri. Nice. Noniin. Viimeiset laatikot tälle päivä. Hanska-asen laatikko. Tässä boksissa ei loppujen lopuksi ole hirveästi mainitsemisen arvoisia ihmeellisyyksiä. USP Syrex. Tää on hyvin klassikko skini, tosi monella käytössä ja moni tykkää Syrexistä. Sitten löytyy Mekka Industries, mut Famaxesta. Mä en oikein välitä Famaxesta itekään. Sitten löytyy Murhaleikki Pesari, joka on tosi synkkä, mutta näyttää tässä CS2 itse asiassa paljon paremmalta kuin mitä se on ikinä näyttänyt Go:ssa. Paljon yksityiskohtia. Joo, en edes tiennyt, että se näyttää tuolta. Ja sitten täältä löytyy ihan karmivat punaiset itemit. Ilonpilaaja. Tää olisi todellinen ilonpilaaja, jos tää tulisi, ja sitten tää lohikärmeen tuli. Ihan järkyttäviä. Ihan siis karmivia noin punaiset. Eikä kyllä näissä pinkeissäkään juhlimista. Katkaistu haalikko Erämaan Princess. Tää hanskalaatikko on kyllä aivan karmiva boksi avata, mutta meillä on näitä muutama tulosta keiskalenteria aikana. Mä ostin näitä muistaakseni 5 yhteensä. Ihan hirveen hintaisia. Ihan vaan, että me voidaan sitten sanoa, että näitä ollaan availtu. Ja tietysti täältä haetaan niitä hanskoja. Eiköhän lähdetä availemaan päivän toisiksi viimeistä boksia, ja sieltä toivotaan ihan mitä taas on muuta kuin punaista. Huh! Käy! Otan mielelläni vastaan USP Syrexin, mutta aivan järkyttävässä kunnossa. Kattokaa nyt, tää näyttää siltä, että taas Battleskarren melkein. No ei ihan, mutta aika tosi huonossa kunnossa, joka varmasti laskee tähän hintaa, mutta se on kuitenkin liila. Viimeinen boksi. Lähdetään availemaan 10. laatikkoa. Nähtäisikö me ne hanskat? Ei nähä, se on vähän liikaa pyydetty, mutta P2000 reviiri. Hitto, miten turaskini tääkin on. Kattokaa nyt tätä. Ei jumankaan. Miksi täällä on tämmönen? Vihreätä ja harmaat. Semmoset openingit tällä kertaa. Kiitos todella paljon, että katsoitte. Heittäkää se yläpeukku ja tilatkaa kanava, ette missaa uutta luukkua. Nimittäin huomenna taas mennään aina päivän numero 24 asti. Nähdään taas. Moro.